Moro moro! Tässä videossa mä tarkastelen kevään kehitystä mun rampin näkökulmasta. Eli kuinka kauan menee, että tämän koko rampin lumet on sulanut pois. Ja että tätä pääsee ajaa tätä koko parkkia hyvin. Eli mä aurailen täältä näitä lumia ja aina kuvailen silloin kun mä aurailen. Ja koitan saada tämän mahdollisimman nopeasti kuivaksi. Eli tosiaan nyt on 15. päivä maaliskuuta. Joten tasan vuosi sitten tää parkki näytti tältä. Eli tossa klipissä niin mulla on just pieni kohta täältä parkista kuiva, mut sitten koko muu parkki on ihan lumessa. Eli ihan samalla lailla kuin nyt. Eli nytkin, niin tää yksi pikku kohta tässä on kuiva, tai tässä ei ole lunta, mut sit koko muu parkki on ihan lumessa. Ja noi skuuttauksen SM-kisojen karsinnat, Winter-jamit, jotka järjestetään tuolla Espoossa, niin tulee tossa kuukauden päästä. Niin mä haluaisin niihin pystyä treenaamaan täällä omalla parkilla. Ja olisi hyvä, jos mä saisin ennen niitä kisoja tämän koko parkin kuivaksi. Niin nyt mä alan aurailemaan tätä. Ja katsotaan montako viikkoa kestää, että meillä on koko parkki kuiva. No niin, puoli tuntia meni ja nyt sain tän osion tästä valmiiksi. Eli tää Spankin ländi ja päätykaari. Mä voisin seuraavaksi tätä boksin ländiä alkaa tästä hinkkaa, niin sit pääsis päätykaarta sheshaa. Tää päivä on nyt paketissa. Sain ihan hyvää jälkeä aikaa. Nyt odotellaan, että vähän sulaa lumet ja huomenna lisää. Nyt on seuraava päivä ja kävin äsken vähän treenailemaan noihin SM-kisojen karsintoihin eli Winter-jameihin tuolla terminaalissa. Ja nyt mä tulin taas vähän aurailemaan tätä ramppia ja Aaronkin saapuu tänne ihan kohta. Tosiaan nyt Aaronkin pääsi mestoille ja homma jatkuu. Seuraavaksi on operaatio nimeltään pressun poisotto. Eli tää vihreä pressu pitää ottaa tästä pois. Nyt saatiin aurattua kaikki lumet pois tästä boksin ländistä ja tästä koko alueesta muutenkin. Nyt ei ole enää mitään muuta jäljellä kuin tää ja se vasta työmaa onkin. Nyt on seuraava päivä. Nyt saapuu lisää apuja mestoille. Jaakki, mä saapun täältä apua. Lähetään duunaa! Lähetään duunaa! Mennä! Vai! Hyvä! Nyt tuli valmista. Seuraavaksi annetaan vaan luonnon hoitaa loput. Joo, nyt on 20. maaliskuuta ja koko ramppi on kuiva. Eli nyt on 5 päivää siitä, kun mä aloitin kuivaa tätä ramppia. Eli vaan 5 päivää kesti, että koko ramppi tuli kuivaksi. Viime vuonna ramppi oli vasta kuiva 29. maaliskuuta. Eli nyt ollaan 1,5 viikkoa edellä. Ja nyt lähdetään ottaa
Aaronin kanssa klippejä. Tää video oli tässä. Nähdään ensi videos. Moro!